mutta satun tietämään, että olet ollut varsinainen hai koskien vaniljalatten tekoa. Okei, no jotain niin kuin tuommoista sisäpiirin tietoa sulle, mutta mä arvostan sitä, koska niin silloin kun on tiedustellut tietoa, niin sitä pitää aina kunnioittaa. Mitä paikkansa mä entisen rouvan liikkeessä niin tein ihan siedettävää tai ehkä jopa hyvääkin vaniljalattea, luomuvaniljalattea. Haluaisin tämän siis ottaa.